Moro tyypit! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me lähdetään Salmisaareen lyömään Trackmanilla vähän shotteja ja aiheena on sellainen, että mikä on mun kokemus kautta mielipide siitä, että kannattiko tällaisen aloittelijan custom fitaton mailat. Mä oon siis viime syksynä jo fitannut mailat, koska mun harkkasetistä sattui menee pari mailaa poikki ja mä tarvin uudet mailat, niin mä fittasin silloin mulle mailat ja ne saapui nyt noin puoli vuotta myöhemmin. Ja mä olin kerinnyt jo tossa välissä hommaamaan uuden rautasetin, millä mä oon nyt tähän asti pelannut. Niin tänään mennään kattoon, että mitä nyt loppuviimein niissä on eroa siinä fitatussa setissä ja tässä setissä, minkä mä olin kerinnyt jo hankkiin tossa välissä. Ne mailat, mitkä mulle fitattiin, on TaylorMadein Stealth rauta vitosesta pitseriin. Ja ne maksoi 799€ fitattuna. Ja se setti, minkä mä ehdin tuossa välissä ja tilaan itselle, oli Tacomon 101 rauta nelosesta pitseriin. Ne maksoi 519€. Sitä enemmän pelasin Wilsonin harkkasetillä. Mä voin siitäkin laittaa tähän kuvan, tämän pienen videopätkän, mikä maksoi muistaakseni 349€ tai sinne päin. Mutta se oli siis täyssetti, eli rauta kutosesta, rauta ysiin ja sitten hybridi ja puu kolmonen ja driveri. Mut joo, ei mitään. Mennään kattoon, kuinka löydetäänkö mitään eroa niissä mailoissa. Ja kiitoksia suuresti, että olet löytänyt takas kanavalle, mutta jos olet uusi tyyppi, niin tee mulle palvelus, tilaa kanava, paina peukkuu ylös tai alas ihan sama. Ja jes, ei mitään, mennään kattoon. Kuin tänään käy ja tervetuloa tosiaan tämän videon pariin. Hei! Nyt on kyllä yli sallitun rajan mailoja väkissä. Tacomossa on tommonen vähän bladeimäinen luukki ja Stealthi on tommonen vähän perinteisempi. Kummatkin ihan tyylikkäitä mailoja. Mä tykkään silti ehkä enemmän tosta Tacomon näkymästä niin sanotusti ylhäältä päin. Se on vähän slimmimpi. Kello on yö, lunta sataa. A few moments later. This one's on me, let's go downtown tonight. One shot, two shots, I don't really know if I'm counting right. Ho! We drink it down, so we can live it up. Why? Cause you never know what tomorrow brings in this crazy life. Hey, this life, this life, this life, this life. Hey. And I'm thankful, even when they say I'm crazy for living. This life, this life, this life, this life. Hey. So let's drink to everything that we've been through. Niin, kaikki on säädetty valmiiksi. Tuossa on nyt niin kuin valittuna itseasiassa 4 mailaa. Siinä on pitseri kummastakin, rauta 8, rauta 6 ja rauta 5. Niin lyödään 4 mailalla kaikilla 10 lyöntiä ja katsotaan, onko niissä paljon heittoa, eroavaisuuksia. Niin, ei mitään. Mä lähden tosta mäiskiin pikkuhiljaa, niin katsotaan miten menee. Mä lyön ensin Tacomo ja sen jälkeen heti perään Stealthi ja siitä mailat eteenpäin, niin samassa järjestyksessä. Jes, aloitetaan. Noniin. Eli. Tacomon pitseri ekana. Semmosta vähän reilua 110 toi näyttäis. Yeah, every day that's you and me. All day that's us bull came through. Joo. Siinä oli Tacomon 10 pitserilyönti. Sit vaihdetaan Mikä 8 kuin pitseri? Pitserillähän mä täs lyön. No ei se mitään, nyt nää 8 meni. Mä koodaan jotenkin erilainen, mutta tää on nyt Mun täytyy ihan tarkistaa, oliks toi nyt äsken toi.
Joo, kyllä tää on pitseri. Pitserin lyötiin äsken ja nyttekin lyödään pitserille, eikä millään kasilla, mitä mä sekoilen tossa. Joo, no niin. Sitten lähtee 10 lyöntiä steltti pitseri. Vasen. Came through that new thing, see I don't know why I trust you. Crazy now I'm just too on, maybe now I'm just too gone, maybe now I'm just look. Siinä oli nytte steltti ja takomoni niin pitserit. Now I'm just too gone, maybe now I'm just looking for that same vibe that you on, cause I'm out here with my boys going crazy in this bitch. Lähdetään lyömään sit takomon kasilla. Katsotaan, että me taas näissä mailoissa sekaisin. Tällä pitäisi tulla semmoista 140. About niinku käri. Eikä niin vähänkään. Siinä oli Takomon rautakasi. Aika iso hajonta, mutta katsotaan miten toi steltti suoriutuu. Sataneljäkymmentä oli se carry distance -tavoite. Se on vasen. Pituudet ihan ok, mutta kyllä tän tuntee niinku ihan oikeestaan se, että tää on köykösempi tää maila. Vaikka se on 10 grammaa, mutta jotenkin niinku siis tää on niinku huomattavasti jotenkin kevyemmän oloinen niinku. Tuottaa mulle jotenkin vaikeuksia toi lavan sulkeminen tässä. Smoke a lot, but I get green. But ball out, no SBs. I caught you out, you got serving that beast stop, no step team. I came through. Jännä nähdä, jos tekee tämän jälkeen sen kombainin, että missä oikeasti mennään. Se on varmaan niinku joku 60 pistettä. Tästä lähtee vika steltti 8. Siihen oli ihan hyvä lopettaa, se oli ihan hyvä lyönti. Sitten vaihdamme rauta kutoseen. Siitä ei voi kuin parantaa. Se oli vähän paksu se sitten taas. Linja oli ihan jees. Ihan siis käsittämätöntä. Ei, en mä saanut yhtäkään onnistunutta kutosen lyöntiä hei tällä mailolla. Tää on ollut ihan jees. Ois varmaan joo. Noin. Sitten lähtee steltti kutonen. Samanlain vähän kantaa. On tuosta pidempi lyönti sitten heti kuitenkin. Ihan siis ihan mettässä. No se lähti ihan niinku venttiiliin, mutta aivan niinku väärään suuntaan. Tää on kyllä kamalaa katsottavaa ne. Mitä se sanois? Se oli ihan jees. 171 ja kärjä. Joo. Alkaa tulla hiki. Lähtis vika tällä. Ai, se oli vähän ohkainen, mutta
pituutta. Joo. Se on vähän semmonen Fabio. Fabio-tyyppinen lyönti. Siinä oli hei. Siinä oli rautakutosta. Joo. Sitten olisi vielä yhdet mailat. Mä oon ihan puhki jo. Hiki valuu. Sitten olisi rautavitosta jäljellä. Hell yeah, we knew that. That girl gave me them crazy eyes. Orange is that new black. That cold ass, what I think about it. Trust me, that's what I drink. Lähtee Takomolla. Takomolla liikenteeseen. Tällä pitäisi tulla semmoista niinku 180 käriä about. Toi ei todellakaan oo se. Osu ihan lavan kärkeen, ei se aukista. Tää näyttää mun driveri kaarelta. Siis tää on ihan niinku mahdotonta lyödä jotenkin ton vaihdella noita kahta mailaa. Mun menee tää niinku Takomo ihan sekasin, kun tää on, niin, siis tän ihan selkeästi tän huomaa, että tää on painavampi. Täytyy vähän funtsia tota, että kumpi noista nyt sit niinku mun mielestä kulas paremmin, ja mä teen pienen yhteenvedon tähän loppuun. No niin, hyvin nukuttu yö takana. Oli sen verran rankka setti painaa siinä se 80 lyöntiä ja pelata vielä 18 reikänen kenttä päälle, että ei jaksanut tehdä sitä combine-testiä. Mutta tehdään silleen, että nyt on sun paikka osallistua, heitä tonne alas kommenttikenttään, minkä tuloksen mä tuun saamaan siinä combine-testissä, niin mä pelaan sen ensi videolla. Ja lähimmäksi arvannut voittaa, ja katsotaan sitten siihen jotain siistiä jakoon. Mut joo, nyt sitten yhteenvetoon. Eli hirveä määrä dataa analysoitu. Ja mä en ala tylsistyttää ketään niillä yksityiskohdilla, mutta lyhyt yhteenveto sellainen, että TaylorMadein rautamailoilla mun lyöntipituudet oli pikkasen parempi. Ne oli sanotaan, että semmoista 10-15 metriä jopa pidemmillä mailoilla. Mä löin pidemmälle niillä. Takomot sit taas oli pikkasen tasaisempia, eli siellä oli vähemmän hajontaa. Ja spinnit oli ihan lähestulkoon identtiset, eli siinä ei ollut juurikaan mitään eroa. Ja siitä päästään silti johtopäätökseen, tai oikeastaan mun näkemykseen, mun mielipiteeseen siitä, että kannattiko mun nyt sitten fitata ne mailat, tai kannattaako jonkun aloittelijan esimerkiksi mun mielestä fitata mailat. Niin vaikka noissa nyt noissa lyönneissä ei mitään järisyttävää eroa ollut, että mä olisin pelannut super paljon paremmin niillä mulle fitatulla mailoilla, niin silti mä kallistun sen puolelle, että kannattaa fitata. Varsinkin, jos sä oot vähän pidempi tai vähän lyhempi tyyppi, niin se on yksi semmoinen asia, mikä totta kai vaikuttaa paljon, että sä saat oikein pituiset mailat. Ja sit mun mielestä ainakin mulle tärkeä homma, niin ihan henkinen puoli. Eli jos sä oot sulle kustomoidut mailat hommannut, niin kyllä se antaa jonkunnäköisen pienen henkisen etulyöntiaseman, että ne on sulle tehdyt juuri. Niin en mä tiedä, se voi olla pienestä hommista välillä kentällä kiinni, niin jos se auttaa sun peliä, niin miksi ei? Ja varsinkin, kun ainakin se paikka, mistä mä noin mailat ostin, niin se fittaus kuuluu siihen hintaan. Eli why not? Mä en silti oo vielä päättänyt, kummat mailat mä jätän mun väkiin. Mä tykkään niin paljon tosta Takoman luukista, siltä miltä se näyttää sinne, kun mä lähden lyömään. Ja että mä oon oikeesti valmis antaa sen
siinä pituudessa kyllä sen, mitä se hävii tuolle Tellulle, niin mä annan sen anteeksi. Varsinkaan, koska mä en koe, että mä nyt tarvitsen just niitä 10 metrejä, 5 metrejä tossa, vaan mä tarvitsen sitä tasaisuutta ja se on hyvin paljon mahdollista, että mä jätän ne mun päkiin. Mä en ole päättänyt siis sitä vielä. Mutta anyway, kiitos super paljon, että oot jaksanut katsoa tänne asti tämän videon. Ja jos sulla on jotain ideoita videoiksi, niin heitä tonne alas kommenttiin, minkä tyyppistä videoa sä haluaisit nähdä. Haluaisit sä kenties nähdä jotain vieraita esim. Ensi kesänä, kenen kanssa pelattais jotain mielenkiintoisia, kiinnostavia tyyppejä. Sen verran mä voin paljastaa, että ensi video tulee tosiaan olemaan se Combine-video, mutta sitten sen jälkeen mä haluaisin aloittaa jo nyt, vaikka ei ole ulkokausi vielä käynnistynyt, niin Breaking 80-sarjan, jossa mä koitan rikkoa tosiaan sen 80 haamuroja, mitä mä en ole vielä rikkonut, ja mä haluaisin myös tehdä sen simulla. Eli mä haluaisin aloittaa sen sarjan nyt pikkasen ennemmin, kun päästään kentille pelaamaan. Niin se voisi olla kiva sarja ainakin tehdä. Heitä kommentti, jos se sun mielestä olisi ihan jees. Ja ei mitään. Until next time. Peace.